Ajattelin ennen kuin varsinaisesti tähän tekstiin menen, niin vähän tutustuin myöskin tähän koko, voisi sanoa, että helluntai-liikkeen historiaa. Tällä tarkoitan nyt tätä nykypäivän helluntai-herätyksen historiaa. Nimittäin jotkut ovat sanoneet, että sehän lähti sieltä apostolisesta ajasta. Eli kun tuo ensimmäinen seurakunta oli koolla. Mutta menee nyt siihen, mitä kutsutaan maailmanlaajuisesti helluntain herätykseksi. Heitä on arvioitu olevan 300 miljoonasta 600 miljoonaan. Ja monenlaista varmasti tämän kyltin alla on. Sellaistakin, että välttämättä minä en ehkä mukaan menisi kaikkeen. Mutta yhteinen nimittäjä on kuitenkin tämä helluntain herätys. Sen nimen se on saanut, sitä en tiedä kuka sen on antanut. Mutta pitää mennä niinkin kauas, nyt jos ajatellaan näitä tämän päivän helluntai-liikkeeseen kuuluvia, niin mennään tuonne 1900-luvun alkupuolelle sinne vuoteen 1906. Ja silloin hän tapahtui ihmeitä Asussakadulla. Ensinnäkin tuollainen hyvin vaatimaton, erittäin nöyrä, jopa pelokaskin Jumalan palvelija Seymour sukunimeltään. Hän oli Afrikasta tulleiden jälkeläisiä ja hänellä oli valtava kaipaus Jumalan pyhän hengen puoleen. Hän sai täyttyä pyhähengellä ja siinä oli myöskin tunnusmerkkinä ne kielet, jotka Jumala antoi. Ja siellä Asussa kadulla tai oikeastaan Los Angelesissa tietyllä toisella kadulla, niin he alkoivat kokoontumaan yhdessä. Siellä siis ei katsottu ihon värin, vaan siellä oli myöskin ihan valkolaisista tummiin, jotka kokoontuivat rukoilemaan. Ja Herra väkevällä tavalla kohtasi heitä ja he saivat kokea juuri sen kaltaista pyhällä hengellä täyttymistä, mitä aikaisemmin ei oltu koettu. Eli se lähti näistä lähtökohdista 1906. Ja hyvin nopeasti, kun ottaa huomioon, että mitä aikaa elettiin, niin kuitenkin se alkoi leviämään niin, että Thomas Paul Barrat, joka oli norjalainen, mutta hän oli syntyperältään englantilainen, mutta hän toimi Norjassa, niin hän lähti eräälle varojenkeräysmatkalle Los Angelesiin saadakseen sinne metodistikirkolle varoja uuden rakennuksen rakentamiseen, mutta koko matka epäonnistui. Mutta siellä New Yorkissa ollessaan niin hän sai kuulla tästä ja myöskin tästä herätyksestä ja sai kokea voimakkaan pyhän hengen uudistavan voiman elämässään. Ja hänet täytettiin ja hengellä ja niissä kokemuksissa hän tulee takaisin Norjaan ja siitä oikeastaan lähtee se liike, että 1911 niin hän saapuu Suomeen. Ja Suomessa pidettiin pieniä tilaisuuksia lähinnä niiden kesken, jotka eri seurakunnista, eri kirkkokunnista tulivat yhteen, jolla myöskin oli tämä yhteinen tekijä, eli jano saada kokea jotakin muuta kuin vain sitä perinteistä, voisiko sanoa nyt vähän niin kuin uskonnollista. No, Jumala vaikutti voimakkaalla tavalla ihmisiä. He saivat kokea, siis ihmiset saivat kokea pyhän hengen täyteyden. Ja siinä ilmeni myöskin näitä karismoita, eli henkilahjoja. He eivät enää olleetkaan kovin tervetulleita niihin seurakuntiin, missä he olivat aiemmin olleet. Jos he olisivat olleet tervetulleita, niin minä oletan näin, että koko helluntai-liikettä ei olisi tai herätystä syntynyt. Ja nämä vanhat kirkkokunnat olisivat päässeet kokemaan hyvin voimakkaalla tavalla pyhän hengen vaikutuksen keskuudessaan. Mutta heidät aivan kuin oksennettiin ulos. Ja he alkoivat kokoontua eri paikkakunnilla, eri kaupungeissa, nimittäin tämä Thomas Paul Barrat, hän kiersi ympäri Suomea ja piti näitä tilaisuuksia. Ja kun eilisiltana otin kirjahyllystäni tällaisen kirjan kuin Helluntai herätys Suomessa,
muistelmia 20 vuoden ajalta, eli sieltä alusta 1910-luvun alusta aina tuonne 1935 asti. Niin selailin tätä, olen se joskus lukenut, mutta enhän minä tietysti tällaista tiivistä kirjaa sieltä muista kuin vain joitakin kohtia. Mutta täällä on hyvin paljon otsikoita, herätyskokouksia Turussa 1914. Ja sitten kun yhden kohdan täältä löysin, niin ajattelin, että onkohan tämä kovin läheltä, missä me olemme, Degerby. Onko se täällä päin? Okei. No niin, minä en alkanut tutkimaan, että missä Degerby on. Mä ajattelin, että mä kysyn sitä teiltä. Kato, ei espoolaiset näistä mitään tiedä. Täällä sanotaan näin. Degerby, runsasta rauhaa. Meillä on ollut ihania kokouksia täällä. Eräänä iltana sai 3 henkikasteen. Vendla, vähän vaikea nimi, on jokseenkin väsynyt, mutta ihanaa on sellaisessa työssä tehdä työtä väsyksiin asti. Olisiko hän ollut joku naisevankelista? Odotamme, että voima lisääntyy. Hän, joka on uskollinen, on ihanasti täyttävä tarpeet. Emme tiedä, milloin matkustamme, kun Herra vaikuttaa niin valtavasti täällä. Jää hyvästi kalliin Jeesuksemme nimeen. Ja lopussa on A.N. Eli tämän kaltaista on lähiseudulla tapahtunut. Eli tässä vaan vähän tällaista historiaa teille myöskin, että pääsemme ymmärtämään, mitä on silloin joskus ollut. Voisiko sanoa, että silloin pienten alkojen päivänä, kun tämä herätysliike on syntynyt. Joku onkin sen ilmaisut näin, että tämän Jumalan vaikutuksen, että ensin oli herätys, sitten tuli herätysliike ja lopuksi jäi liike. Ja tätähän me emme halua. Emme halua missään tapauksessa, että nämä tärkeät asiat jollain tavalla jäisivät vain ikään kuin tällaiseksi liikkeeksi. Vähän niin kuin sanotaan, että joku istuu keinustuolissa, minäkin liikettä on, mutta eteenpäin menoa ei enää tapahdu. Se on siis keinutuolin ansiota. Minä olen otsikoinut tämän omaan julistukseni sellaisella otsikolla kuin Juhli Herran kunniaksi. Juhli Herran kunniaksi. Ja syytä on. On niin paljon, niin kuin lauletaan, että on niin paljon kiitosta Jumalan puoleen. Paljon on aihetta lapsella kiittää. Kun tutkin tätä aluetta, niin totesin sen, että Uudessa testamentissa 27 kertaa puhutaan Pyhästä Hengestä. Mutta Vanhan testamentin puolella on vain yksi kohta, jonka löysin. Ja se on se kohta, jossa Daavid tuskissaan huutaa langenneena, että Herra, älä ota, Jumala, älä ota pois minulta Pyhä Henkesi. Siellä kyllä mainitaan siis Jumalan henki ja siellä myöskin mainitaan Herran henki. Mutta suoranaisesti tätä kolmatta persoonaa, jumaluuden kolmatta persoonaa, Pyhä Henki, ei tuolla nimellä mainita. Sen sijaan, niin kuin mainitsin, 87 kertaa Uuden testamentin puolella. Mutta juuret tähän helluntaihin ovat Vanhassa liitossa. Ja jos me katsomme tätä taustaa, niin sieltä voidaan ottaa vaikka tuo 3. Mooseksen kirja ja luku 23. Tämä on siis tapahtunut kaikki 1500 vuotta ennen sitä varsinaista Uuden testamentin helluntaita. Täällä sanotaan näin. Sitten laskekaa sapatin jälkeisestä päivästä, siitä päivästä, jona toitte heilutuslyhteen, 7 täyttä viikkoa. Laskekaa 50 päivää 7. sapatin jälkeiseen päivään asti. Sitten tuokaa Herralle uusi ruokauhri. Ehkä vähän vaikeita tekstiä mieltää noin yhtäkkiä, mutta näin se on, kun lasketaan todellakin sapatin jälkeisestä päivästä seuraavaan päivään sunnuntaihin. Siitä eteenpäin 50 päivää, niin tullaan siihen hetkeen, jolloin tämä heilutuslyhde piti tuoda esille. Siis aivan kuin ensi sadosta piti tuoda tämä, nimenomaan tämä
heilutus, kiitosuhri. Ja siellä mainitaankin, että se on myöskin tällainen, voisi sanoa, että leikkuujuhla ja kiitosjuhla. Ja jos ajatellaan, nyt mennään niinkin pitkälle heti loikkaan, heti siihen helluntaipäivään, niin voisi sanoa, että siellä heilutettiin 3000 uskoon tullen kautta kiitoslyhdettä Jumalan edessä. 3000 tuli uskoon. Tämä, mistä minä luin, niin tuo heilutusuhri, niin se oli sellainen uhri, joka lukeutui niin kuin näihin ruokauhreihin. Eli se oli veretön uhri. Sitten on nämä, niin kuin muistatte varmaan, olen täälläkin puhunut, tämän ilmestysmajan kaikista uhreista, josta osa oli nimenomaan juuri eläinuhreja, ja sitten oli näitä muita verettömiä. Oli siellä ilmestysmajassa oli ne leivät, näkyleivät, 12 kappaletta, ja oli suitsutusalttari ja niin edelleen, niin ne olivat näitä juuri verettömiä. Kaikki kuuluu samaan repertuariin, tähän jumalalliseen, voisi sanoa, että suunnitelmaan, ja kaikilla niillä on hyvin voimakas vaikutus. Niin, tuolloin 1500 vuotta ennen Kristusta tämä kaikki tapahtui, eli silloin Jumala antoi tämänkaltaiset määräykset juuri tästä, voisi sanoa, että vanhan liiton helluntaista. Se paremmin ymmärretään, kuin että aletaan puhumaan vain pelkästään tällaisesta kiitosjuhlasta tai leikkuujuhlasta. Ja tuo juhla kesti vain yhden päivän. Jos mennään vanhan liiton pääsiäiseen tai uuden liiton pääsiäiseen, niin se oli usean päivän aikainen juhla. Mutta tämä oli vain yksi päivä. Kiitos Jumalalle. Tällä oli kyllä suuri merkitys myöskin ennen tuota helluntaipäivää, tai voisi sanoa sen jälkeenkin juutalaisille. Muun muassa Paavali, kun hän oli omilla lähetysmatkoillaan, niin täällä sanotaan apostolien tekojen 20. luku ja jae 16 tällä tavalla. Sillä Paavali oli päättänyt purjehtia Efeson ohitse, ettei häneltä kuluisi aikaa Aasiassa. Sillä hän kiiruhti joutuakseen, jos suinkin mahdollista, helluntaiksi Jerusalemiin. Niin, varsinaisesti tuo helluntaipäivä oli tapahtunut, jolloin nämä opetusrohjeet täytty pyhällä hengellä, ja sitten myöskin nämä 3000 oli tullut uskoon, niin nämä olivat jo siellä taustalla olevia asioita tapahtuneita. Mutta Paavalilla oli tämän kaltainen, voisiko sanoa, halu ehdottomasti päästä niille juhlille, joilla oli oma väkevä tällainen, voisi sanoa, perinne. Ja myöskin uskon näin, että se oli Jeesukselle hyvin tärkeä juhla. Silloin ennen kuin hän nousi ylös taivaaseen, niin ei ole epäilystäkään siitä, etteikö Herra itse ollut näillä juhlilla mukana. Sitten hän tuli juhlille mukaan pyhän hengensä kautta, niin kuin täällä jo tuotiin esille. Ja hän itsekin toi esille, että sinä päivänä te ymmärrätte, että te olette minussa ja minä olen teissä. Se oli siis hänelle erittäin tärkeä juhla. Myöskin tällä oli se merkitys, että Jumala muistutti näiden juhlien kautta tiettyjä asioita. Niin kuin meille muistutetaan aina pääsiäisen kautta, mitä silloin tapahtuu. No joulusta ei ole mitään mainintaa Raamatussa, mutta siitä huolimatta me tiedämme ja joulu on asetettu sitä varten, että silloin me muistamme, että vapahtaja on syntynyt. Ehkä me sen nyt tiedämme muutenkin, ei meille sitä tarvitse muistuttaa, mutta ehkä tälle maailmalle enemmänkin. Että ei se ole vain tonttujen juhla, vaan se on todellakin Kristuksen syntymäjuhla. Mennäänpä eteenpäin. Siis 1500 vuotta ennen tämän ihmeellisen tapahtuman toteutumista, niin esikuva, niin se täyttyi. Ja esikuvat puhuivat siitä hyvin voimakkaalla tavalla. Jumalahan profeettojensa kautta hän ilmoitti kaiken se, mikä on tapahtuva. Ja myöskin ihan loppuun saakka hän on ilmoittanut sitä, mitä tulee tapahtumaan. Osa on tapahtunut profeetallisesta sanomasta, osa on vielä tapahtumatta. Emme vielä ole nähneet antikristusta. Emme vielä ole nähneet uuden temppelin rakentamista. On paljon asioita, joita on edessäpäin.
katselemme sitten niitä asioita ihan tästä vaakatasosta tai täältä vielä jalat maassa taikka sitten kun olemme Herran luona. Mutta kaikki menee johdonmukaisesti. Jumalan käsikirjoitus, se noudattaa tarkasti Jumalan suunnitelmaa ja toteutumista. Mutta mennään näihin asioihin, mitä vanhan liiton puolella Jumala profeettojensa kautta toi julki, kun oli kysymys se nimenomaan helluntaipäivä. Esimerkiksi Joel profeetta, joka eli 800 vuotta ennen Kristuksen syntymää, niin hän julistaa toisen luvun jakeesta 28 eteenpäin näin. Näitten jälkeen minä olen vuodattava henkeni kaiken lihan päälle. Mä nyt alleviivaan keskeytän. Kaiken lihan päälle. Siis ei vain uskovien päälle, vaan kaiken lihan päälle. Jumalan pyhä henki on lähetetty tänne ja vaikuttaa kaikkialla. Eihän ihmiset voisi edes uskoon tulla, ellei pyhä henki vaikuttaisi. Ei kukaan voisi uudesti syntyä, ellei pyhä henki vaikuttaisi. Eli kaikkien ihmisten ylle, kaiken lihan päälle, Jumala vuodattaa henkensä. Ja sitten Joel jatkaa. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vanhuksenne unia uneksuvat, halleluja. Nuorukaisenne näkyy ja näkevät, ja myös palvelijain ja palvelijattarien päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni. Tässä minä näen juuri tämän kokonaisuuden. Jumala ottaa kaikki huomioon, ottaa miehet ja ottaa naiset. Ja vielä ottaa nuorukaisetkin. Nuorukaisetkin näkyy ja näkevät. Ajattele Teemo. Toinen kohta on Jesajan kirjan 44. luku jae 3, jossa sanotaan tällä tavalla. Sillä minä vuodatan vedet janovaisten päälle ja virrat kuivan maan päälle. Minä vuodatan henkeni sinun siemenesi päälle ja siunaukseni sinun vesojesi päälle. Tässä minä näen tällaista, voisiko sanoa, että kuvausta siitä, kuinka Israelin kansa saa kokea tämän siunauksen. Mutta myöskin tämä Abrahamin siunaus koskee myös pakanoita. Eli Jumalan ihmeellinen vuodatus kaikkien ihmisten ylle on aivan kuin tähän kirjoitettu. Tuo sana muuten, tämä Uuden testamentin sana Pentekoste, tarkoittaa juuri tuota 50 päivää pääsiäisen jälkeen, mutta en enää pysähdy siihen, koska sitä jo äsken käsittelin. Jeesus odotti siis helluntaipäivää, koska siihen liittyy niin paljon hänen lupaamansa. Oli monia asioita, jotka eivät voineet toteutua ennen helluntaipäivää. Se oli niin merkittävä. Minä uskon, että hän odotti oikein suurella odotuksella, koska tämä päivä, jonka isä oli luvannut, täyttyy. Sehän tapahtui kaikki suunnitelma kolmiyhteydessä, isä, poika ja pyhä henki. Ja se tuleekin esille täältä monesta kohtaa. Luukkaan evankeliumin 24. luku jakeesta 49 hän sanoo näin. Ja katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut. Mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Ja tähän sanoisin nyt pysähdyn sen verran, että teidän päällenne puetaan. Nyt mä kerron tai mainitsen sen oman näkemyksen asiasta. Eli sisällä se jo on, mutta se päälle puetaan. Jokainen uudesti syntynyt on saanut pyhän hengen, eikä Jumala anna pyhä henkeä mitalla. Ei hän laske, että annetaan nyt tollainen 2 desilitraa. 2 desilitraa, ja toiselle minä annan vaikka lasillisen, ja toisen kohdalle minä kannan oikein kaadan kannulla. Jokainen uudesti syntynyt on saanut myöskin tämän pyhän hengen oman henkeensä, ei vain, että silloin puolet ikään kuin meidän henkemme temppelissä, vaan se on kokonaan, mutta nyt kun puhutaan voimalla korkeudesta, minä puetan, teidän päällenne puetaan voimakorkeudesta. Tämä tuo esille nyt tämän pyhän hengen voitelun, sen saman, minkä Jeesus sai, kun hän oli Jordan virralla, hän oli Johanneksen kastettavana, niin sieltä tuli tämä pyhä henki, joka laskeutui aivan kuin kyyhkynen hänen yllensä. Siinä tulee esikuva myöskin meille.
Ja täällä sitten Jeesus jatkaa näin. Sitten hän vei heidät pois lähes Betaniaan asti ja nosti kätensä ja siunasi heidät. Ja tapahtui, että hänen siunatessaan heitä erkani heistä ja hänet otettiin ylös taivaaseen. Kaikki tämä, mitä tapahtui, niin tapahtui tämän lupauksen kautta ja siinä hetkessä, jolloin Jeesus lähti pois. Eli tämä voimakkaalla tavalla vaikutti myöskin opetuslasten mielissä ja sydämissä ja hengessä. He aivan kuin tarttuivat tähän lupaukseen kiinni. Johannes Kastaja muuten oli viimeinen vanhan liiton profeetta, joka tämän ilmoitti. Siis viimeinen. Matkalla oli kyllä ollut monia, luin vain kahden profeetan julistusta, mutta siellä on myöskin muita, jotka kertoivat Pyhän Hengen tulosta. Mutta Johannes Kastaja oli viimeinen. Hän sanookin, kun hän kastaa ihmisiä, hän sanoi, että minä kastan teidät vedellä parannukseen, mutta se, joka minun jäljessäni tulee, on minua väkevämpi, jonka kenkiäkään minä en ole kelvonen kantamaan. Hän kastaa teidät Pyhällä Hengellä ja tulella. Hän näki tämän, kun Pyhä Henki kyyhkysen muodossa laskeutui Jeesuksen ylle. Muuten kuulijoina oli todennäköisesti monia Jeesuksen kutsumia opetuslapsia. Siis hehän olivat Johanneksen opetuslapsia ensin. Eihän Jeesuksella ollut opetuslapsia ennen kuin hän kutsui niitä muutamia, Andreaksen, Pietarin, Johanneksen, Filippuksen ja niin edelleen. Sitä ennen oli Johannes Kastajalla opetuslapsia. Ja siitähän tuleekin tämä asia esille, että kun monet lähtivät Johannes Kastajan leiristä pois, niin tuli tilanne sellainen aivan kuin, että nythän kaikki jättävät Johanneksen nyt yksin. Johannes sanoi, että minun tulee vähetä ja hänen tulee kasvaa. Minun tulee vähetä, mutta Jeesuksen tulee kasvaa. Minä olen tehtäväni täyttänyt. Ja näin se on, ystävät. Jeesukselle tulee nämä opetuslapset siirtää. Jos joku uskoon tulee, niin minun kautta ei hän ole minun opetuslapseni. Hän on Jeesuksen opetuslapsi. Sinäkin olet Jeesuksen opetuslapsi. Vaikka sitten olisi kuinka joku väkevä sinun puolestasi rukoillut ja sinä olisit saanut kokea Pyhän Hengen täyteyden tai jotain muuta, niin ei Artur Kukkula ole meidän herramme, vaikka hän on armoitetusti paljon rukoillut juuri ihmisten puolesta, kun on kysymys ollut Pyhän Hengen täyteydestä ja monet ovat kokeneet myöskin tämän omassa elämässään. Niin, kuulijana siis oli näitä Johanneksen opetuslapsia. Joku on sanonut aikanaan näin, että Johanneksen käsistä nämä lähtivät märkinä nämä opetuslapset, mutta Jeesuksen käsistä hehkuvina. Eikö se vieläkin ole niin? Me voimme vain kastaa vedessä, mutta märkinähän he nousevat, mutta Jeesus kastaa Pyhällä Hengellä ja tulella. Hän antaa sen voitelun ylhäältä. Vanhan liiton aikana muistatte varmaan sen, että kun Israel kävi eteenpäin, niin heitä seurasi tulipatsas. Se oli siinä ilmestysmojan päällä, ja yöaikana kaikki vieraatkin kansakunnat saivat nähdä, että Jumala oli heidän kanssansa. Tuli patsas johdatti ja voimakkaalla tavalla näkyi heidän kohdallaan, ja sen tähden he varmasti pelkäsivätkin ja jopa ihan kauhistuivat, jos tuo kansa kulki heidän maa-alueensa kautta. He tiesivät, mitä Jumala oli tehnyt, ja pelkäsivät sitä, että nyt heille käy huonosti. Jumalan läsnäolo oli niin väkevä ja vaikuttava. Tuli patsas seurasi koko elin heidän erämaavailuksensa ajan. Tiedätkö mitä, ystäväni? Ei Pyhä Henki oli sen kaltainen, hän tulee ja hän menee ja hän tulee ja hän menee ja hän tulee ja menee. Ei yhdenkään tarvitse laulaa, että tule Pyhä Henki. Eihän mihinkään kadonnut ole. Eihän ole mihinkään kadonnut. Minä uskon, että minussa on Pyhä Henki. Sinussa on Pyhä Henki, jos olet uudesti syntynyt. Voitelu on erikseen. Pyhän Hengen tulo sinun elämäsi ylle on eri asia. Ja tähänkin voin sanoa vielä jotakin sellaista, mikä ehkä avaa sinun ymmärrystäsi. Pyhän Hengen
täyteys kestää koko meidän elämämme ajan. Niin kauan kuin me täällä vaellamme, aina sinne sanotaan nyt näin symbolisesti Kaananin maan rajalle saakka, jolloin ylitetään se viimeinen Jordan virta ja astutaan lopullisesti tästä elämästä siihen uuteen. Sinne rajalle saakka on Herra meidän kanssamme. Herra vaikutti heidän kanssaan ja vahvisti sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Siis kun puhumme pyhästä hengestä, niin koko ajan täytyy muistaa, että ei ole joku erillinen pyhä henki ja erillinen Herra, vaan kaikki he ovat aivan kuin tässä omassa tehtävässä ja merkityksessä meidän kanssamme. Mutta Jeesus käski siis odottaa heitä odottamaan tuota päivää, helluntaipäivää, älkää lähtekö Jerusalemista, hän sanoi, ja juuri minkä tähden? Niin sen tähden, koska hän tiesi, mitä heidän kohdallaan tulevina päivinä tulee olemaan. Jo aikanaan hän lähetti, tai aikaisemmin aiempina vuosina hän lähetti heidät ihmisten keskuuteen, antoi heille valtuuden, että menkää ja saanatkaa evankeliumia, parantakaa sairaita. Ja sitten hän myöskin toi esille, että te saatte tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen valta ja voimaa. Siksi hän sanoi, että nyt odottakaa. En tiedä sitten, kun heillä ei ollut tietoa sen enempää kuin Jeesuksen tulemuksesta takaisin, niin ei heillä ollut tietoa, että nyt pääsiäisestä 10 päivää sitten tulee helluntai ja henkivuota. Ei he tienneet tästä mitään. He vain odottivat. Ehkä he laski siellä päiviä, että nyt on kulunut 1 päivä siitä, kun Jeesus nousi ylös taivaaseen, antoi lupauksen 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten sanotaan Raamattu, kun helluntaipäivä oli tullut. Osaisivatko edes odottaa, että helluntaipäivä merkkaa heille niin paljon? Tuo ensilyhteen päivä, kiitosjuhlan päivä, tuo yksi päivä, että se tuo mukanaan tämän kaltaisen Jeesuksen lupauksen täyttymisen. Niin kuin jo äsken siterasin tuota, että sinä päivänä te ymmärrätte, että minä olen isässäni ja te olette minussa ja minä olen teissä. Ei kai heillä enää tuon jälkeen ollut epäilystäkään siitä, mistä on kysymys. Muten tuo kiinnitti huomiota, kun puhutaan pyhästä hengestä ja siitä, kuinka Jumalan henki ja Herran henki on ihan sama. On yksi kohta Raamatussa, joka vahvisti tai on aina vahvistanut minulle sen, että kolmiyhteys on koko ajan mukana. Emme voi sitä eritellä millään tavalla, mutta se on meidän mukana. Nimittäin täällä sanotaan apostolien tekojen 16. luku näin. 7. jää. Ja tultuaan Mysian kohdalle, he yrittivät lähteä Bituniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut heidän sitä tehdä. Tuo yksi kohta osoittaa juuri, että Jeesuksen henki, pyhä henki, koska seuraava jae jo sitten, tai sitä edeltävä sanoo, ja he kulkivat Frygian ja Galatian maan kautta, sillä pyhä henki esti heitä julistamatta sanaa Aasiassa. Ei tässä mitään virhettä tapahtunut, kun kirjoitettiin Jeesuksen henki. Kaikki oli yhtä, pyhä henki, Jeesuksen henki ja isän henki. Ja toisessa yhteydessä Jeesus mainitsee näin, että sillä te ette itse puhu. Siis nyt oli kysymys siitä, kun Jeesus sanoi, että teidät viedään oikeuksiin ja eri tällaisiin tilanteisiin, joissa joudutte vastaamaan asioista tuomarien ja kuningasten edessä. Niin sitten hän jatkaa, että puhukaa mitä teille sillä hetkellä annetaan. Sillä ette te itse puhu, vaan teidän isänne henki puhuu teissä. Tämä on Jumalan sana. Isänne henki. Jeesus sanoi, että teidän Jumalanne, minun Jumalani. Isän henki puhuu. Kaikki ne ovat juuri tätä pyhää. Pikkasen vain eri tavalla aina ilmaistaan eri tilanteissa. Niin. Opetuslapset olivat aivan kuin lähtötelineessä siellä yläsalissa. Ja 40 päivää he olivat saaneet kuulla sellaista opetusta. Mä luulen, että ei taida maailmassa olla sellaista raamattukoulua, joka 40 päivän aikana olisi kyennyt
tuomaan näitä asioita niin kirkkaasti kuin Jeesus toi heille. Edes 3-vuotiset teologian yliopistotkaan eivät kykene tuomaan sitä, mitä he saavat koko ajan 40 päivän aikaa. Joskin oli heillä kyllä se 3 vuotta siellä edellä jo, mutta eivät olleet moniakaan asioita vielä ymmärtäneet. Monesti eivät tajunneet yhtikäs mitään, kun Jeesus puhui. Mutta nyt alkoi ymmärrys lisääntyä. Näin se tahtoo olla meidänkin kohdallamme. Jos kuljemme Jumalan tietä, niin Pyhä Henki yhä enemmän avaa meille asioita. Emme ole jonkun toisen tiedon varassa, vaan me saamme henkilökohtaisesti Pyhän Hengen kautta, kun tunnemme Jumalan sanaa. Mä kerron teille yhden vinkin, annan yhden vinkin. Nimittäin, jos sinä olet huono saamaan unen päästä kiinni, niin osta sellaiset korvakuulokkeet ja yhdistä sinne Raamattua. Ja sitten paina pää tyynyyn ja kuuntele sitä Raamattua. Niin merkillinen asia on, että aika nopeasti uni tulee. En tiedä, mistä se johtuu. Normaalisti en ole saanut oikein hyvin unta, mutta nyt olen viime aikoina joka yö laittanut luurit korville. Sellainen pantaluurit. Marjattakin ihmetellä, miten nyt voi sellaisen kanssa nukkua, mutta hyvin, hyvin voi laittaa pään tyynyyn. Jos on pehmeä tyyny, sitten se tuntuu, jos on kova tyyny, niin vähän huonolta. Joka kerta on nukahtanut. En tiedä, jääkö siitä enää minun mieleeni, kun viime yönäkin niin minulla muistaakseni oli Markuksen evankeliumi, jota kuuntelin ensin alkuun ja missä vaiheessa sitten oli nukahtanut, niin aamulla se oli kuitenkin mennyt loppuun saakka. Ja minä olin jo ollut pitkäänkin unessa. No, nämä on nyt tällaisia, sanotaan, että isän neuvoja lapsille. Siellä he olivat lähtötelineissä ja niin edelleen. Ja Jeesus oli ilmoittanut heidät voidellaan ylhäältä. He kyllä tiedostivat tämän, että tätä voimaa tarvitaan. Ja minä oletan, että ei täällä yksikään ajattele näin, että omillani pärjäisin. Uskonnossa voidaan pärjätä omilla, eikä siinä mitään, mutta jos aletaan rukoilla ihmisten puolesta, jopa niin, että kohdataan jotakin sellaisia ihmisiä, joilla on henkivaltoja, niin ei niitä ilman hengen voitelua kyllä kyetä vapauttamaan. Ja niitähän tulee vastaan, alkaa enenevässä määrin tulemaan vastaan sellaisia, joissa demoniset henget vaikuttavat. Se nyt nähdään jo, eikä se suinkaan tarkoita, että he ovat jotakin kerasalaisen alueella aikanaan asuneita, joiden tämä koko hapitus osoitti, että vihollinen voimakkaasti pitää heitä otteessaan, huusivat ja ärjyivät niin edelleen. Voi olla, että on hyvinkin niin kutsutusti sivistyneitä ihmisiä, joissa vaikuttaa tämä henkivalta. Ja se tulisi myöskin tietyllä tavalla tunnistaa, ja kyllä sen yleensä tunnistaa varsinkin silloin, jos uskalletaan mennä näille alueille, missä kerrotaan Jeesuksesta ja tuodaan esille, että hän on ainoa pelastaja. Hän on ristinpuulle naulittu meidän syntemme tähden ja vain hänen kauttaan voidaan saada pelastus. Varmasti tulee vastareaktio, aivan varmasti. Jokainen, joka elää jumalisesti, siis tarkoittaa sitä, että palvelee Herraa koko sydämestään, niin joutuu kokemaan tämän, joutuu tietynlaisen vainon kohteeksi. Meitä vielä ei toistaiseksi heitetä vankilaan, mutta en tiedä, mihin tämä johtaa, tämä aika tulevaisuudessa, kuinka paljon joudutaan kokemaan jotakin tämän kaltaistakin. Jeesus sanoi, että minä näin saatanan lankeavan taivaasta niin kuin salaman. Katso, minä olen antanut teille vallan tallata käärmeitä ja skorpioneja ja kaikkia vihollisen voimaa, eikä mikään ole teitä vahingoittava. Vielä menen tuon asiaan, mihin jo pikkasen viittasin, eli mitä ennen helluntaipäivää. Eli minkälainen oli opetuslasten elämä ennen sitä ja mitä he omistivat? Jeesus ilmestyi heille ylösnousemuksensa jälkeen viikon ensimmäisenä päivänä, eli sunnuntaina. Johanneksen evankeliumin 20. luku sanoo näin. Niin Jeesus sanoi heille,
Rauha teille, niin kuin isä on lähettänyt minut, niin lähetän minäkin teidät. Ja tämän sanottuaan hän puhasi heidän päällensä ja sanoi heille, ottakaa pyhä henki. Siinä on sellainen, voisi sanoa, että sellainen julistus tuossa jakeessa, joka on yhä entistä enemmän vaikuttanut siihen, että ymmärretään ihmisen uudesti syntymisessä, ihminen saa pyhän hengen. Ja tapahtuu jotakin samankaltaista, mitä paratiisissa silloin alussa. Jumala puhalsi ihmiseen ja hänessä tuli elävä sielu. Nyt Jeesus puhaltaa ominsa ja sanoo, ottakaa pyhä henki. Ja tähän minä liitän sen lapseuden hengen, josta Paavali mainitsee, että Jumala on sen antanut meidän lapseuden hengen, jonka perusteella me sanomme myöskin, että Abba, isä. Se on kaikilla. Mutta nyt todellakin on kysymys siitä, että pyhä henki saa vaikuttaa elämässämme niin, että hän pääsee voitelemaan meidät. Niin kuin mä muistan aikanaan, ensimmäisen kerran kuulin Hannu Vaurulan mainitsevan tästä, että tämä pyhän hengen voitelu on aivan kuin sellainen työvoitelu. Et kun pyhä henki saa meidän elämämme siunata, mitä ilmaisua sitten käytetäänkään voidella, tai näin poispäin, niin se on se juuri, mitä me tarvitsemme. Se on se voima korkeudesta, joka puetaan teidän päällenne. Mutta niin kauan kuin tämän kaltaista ei ole ymmärretty, niin mennään vain ikään kuin sen lapseuden hengen nimissä eteenpäin. Mutta sekin on tärkeää tajuta vielä tähän rinnalle. Haluan sanoa selvennykseksi. Pietarihan kirjoittaa, että hän on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolesta nousemisen kautta. Eli me ymmärrämme sen ja tunnustamme, että Jeesus Kristus on ylös noussut Jumalan poika. Ja evankeliumi, joka on tullut totuutena meidän elämäämme, on vaikuttanut sen, että pyhä henki on saanut myöskin synnyttää uudesti. Ja me olemme saaneet tässä merkityksessä juuri pyhän hengen. Jeesus itse sanoi tästä niin ihanalla tavalla, kun hän puhui sille Samarian naiselle, että joka hänen uskoo, niin hänen sisimmästään on juokseva elämän veren virrat. Ei niin, että ulkoa päin tulee hänen elämän veren virrat, vaan hänen sisimmästään, koska sisimmästä tulee, hengestämme tulee lähde, joka pulppuaa. Ja nyt sinun ei enää tarvitse huutaa Jumalan puolelle, että täytä minut hengellä, vaan enemmänkin, että Herra, minä annan sulle täydet oikeudet sieluni maailmassa, mieleni maailmassa, kaikessa. Ja nyt, Herra, anna tämän elämän virrata. Ja minä haluan antaa tämän elämän virrata. Siihen tarvitaan tiettyä heittäytymistä. Tietty heittäytyminen Herran käsin ihan totaalisesti. Nimittäin en usko siihen, että pitää odottaa hautaan saakka, että tapahtuu jotakin ulkoapäin tulevaa. Vaan uskon ennen kaikkea siihen, että se lähde, mikä on syntynyt, niin se vaikuttaa niin, että malja tulee ylitsevuotavaksi. Se ylitsevuotavuus on juuri tämä, se aivan kuin täyttää elämämme. Minkä tähden on niin anemista kristillisessä kentässä? Ehkä juuri sen tähden, että on vain osa asiasta omistettu. Mutta se joku, sanoisin näin, se yksi siunatuimmista osista on jäänyt kokematta. Mikä tekee sen, en tiedä, onko se epäusko vai onko se vähän sitä, että kyllä minä näillä nyt pärjään, kun tähänkin asti on pärjännyt. Toivon, ettei kukaan ajattele tällä tavalla. Tuo kohta on ihana. Näette tämän. Vuonna 1933, ja kun helluntaipäivä oli tullut, monissa englanninkielisissä käännöksissä mainitaan näin, ja kun helluntaipäivä oli täysin tullut, siis täysin, se oli juuri se, mihin Jumala tähtäsi, minkä Joel toi esille. Olivat he kaikki yhdessä koolla, ja sitten tässä mainitaan tämä, he näkivät ikään kuin tulisia kieliä. He näkivät tämän, ei muuta kuin katse ylöspäin, he näkivät
Ja täällä sanotaan, että ne jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Siis 120, jotka olivat siellä tietyssä huoneessa, josta David Paulson sanoi näin, että se ei suinkaan ollut mikään jokin talon yläkerta jossakin, vaan se oli nimenomaan temppelissä oleva tämä Salomonin pylväs käytävä, jossa oli paljon huoneita. He olivat temppelissä rukoilemassa, niin kuin kunnon juutalaiset olivat. He olivat 9 aamulla. Ja siellä tapahtui tämä, pyhä henki laskeutui. Heidän yllään oli tuliset kielet. He alkoivat puhua näillä vierailla kielillä. Ja siellä temppelissä olevat, helluntaipäivänä, niin ihmettelevät, tulevat katsomaan, mitä tämä on. Ja sieltä nuo 11 nousivat ylös ja alkavat julistamaan Pietarin johdolla evankeliumia. Ei ne ihmiset ravanneet jonnekin omakotitaloon, vaan ne oli jo siellä valmiina temppelissä, ja siellä kaikki tämä tapahtui. Siellä oli myöskin Jeesuksen äiti. Hän sai kokea myöskin ihan samankaltaista. Hän oli jo aiemmin kokenut jotakin, kun enkeli ilmestyi hänelle, niin enkeli sanoi, että pyhä henki tulee sinun päällesi ja korkeimman voima varjoaa sinut. Hän sai jo kokea tämän, mitä nyt sai aivan kuin tällaisena ylimääräisenä bonuksena kokea helluntaipäivänä. Pyhä henki tuli hänen päällensä ja korkeimman voima verhosi hänet. Ja siinä syntyi tämä juuri alku Jumalan pojan tulemiselle maailmaan. Kun Salomo rakensi temppelin 1000 vuotta ennen Kristuksen syntymää, niin siellä mainitaan siitä, kuinka tuona vihkiäispäivänä niin Jumalan tuli tuli taivaasta, poltti kaikki uhrit, ilmestyi alttarille, kansa oli lakosi sinne peloissaan. Herran kirkkaus täytti koko temppelin. Se on esikuva meistä, Kristuksen omista. Me olemme Jumalan temppeleitä, näin Raamattu sanoo. Paavali opettaa tästä hyvinkin paljon. Tänä päivänä Jumalan henki ei tule kivirakennuksiin, vaan Jumalan henki lankeaa niiden ihmisten elämään, joiden sydän on puhdistettu karitsan verellä, jotka joka päivä vaalivat sitä, että minä haluan palvella Herraa, seurata häntä, vajavaisina, mutta kuitenkin vanhurskautettuina. Ja se on äärettömän tärkeää. Kiitos Jumalalle. Ihmistemppelit saavat kokea tätä yhdessä hetkessä ja ehkä myöskin näitä lahjoja. Kaikki eivät saa välttämättä kielellä puhumislahjaa, mutta se ei ole se kaikkein tärkein asia. Hengen hedelmät ilmenevät monella muullakin tavalla. Ja se onkin vain armolahja, ei se ole hengen hedelmä. Tiedän monia sellaisia, jotka eivät ole saaneet koskaan kokea tätä elämässään. Kun olen lukenut historian kirjoja hengellisestä elämästä ja historiaa, ei Billy Graham koskaan puhunut kielillä. Saarnaajien ruhtinaaksi kutsuttu C.H. Spurgeon, kaikkein tunnettu julistaja 1800-luvulla, ei hän koskaan puhunut kielillä. Mutta ei ole epäilystäkään siitä, etteikö pyhä henki käyttänyt heitä väkevällä ja voimallisella tavalla. Minä en tätä tiedä, mistä johtuu, että kaikki eivät saa, mutta eihän monia muitakaan asioita saada. Kun mennään koko 9 armolahjan alueen lävitse, niin näemme, että siellä on niin paljon sellaista, mikä hyvin vähän ilmenee seurakuntien keskellä. Mistä johtuu? Onko janoa? Jos ei ole, niin ei kyllä mitään ilmenekään. Niin. Salomonin temppelissä tapahtui tämän kaltaista ja nyt tapahtuu tänä päivänä sitten Jumalan omien kohdalla. Kiitos Herralle. Tässä oli teille nyt tämä juhli Herran kunniaksi. Ei muuta kuin juhlitaan. Niin, halleluja.